syötteen huipulla ollaan tällä hetkellä, tarkemmin sanottuna Isosyötteellä. Ja täältähän se kaikki silloin aikanaan alkoi. Olette antaneet tälle lapselle nimen Matti. Siitä on nyt ehkä 25 vuotta aikaa, niin olin 10-vuotias vessakka silloin laskettelemassa. Oltiin suksilla silloin siihen aikaan vielä tässä. Ja oli just alkanut pysymään suksilla pystyssä, niin sitten hissistä näin, kun siinä oli se lumilautaparkki vieressä. Ja joku teki sitten hyppyrin vierestä niin 180. Ja se jäi jotenkin mieleen, se näytti niin hauskalle. Ja seuraavalla laskulla sanoin sitten isälle, että minäkin haluan kokeilla mikä se on, että onko se lumilauta vai mikä. Niin otettiin sitten lautakoulu ja se oli Helena nimeltään se opettaja. Ja se ihan mukavasti alkoi sitten heti ensimmäisellä tunnilla sujumaan. Ja se jäi mieleen, kun se Helena sanoi sitten, että se on ihan luonnon lahjakkuus. No Matti oli aika sinnikäs sillä, että mitä hän aloitti, niin hän teki niin kuin sitten 100% sitä. Kyllä mulla on jäänyt elävästi mieleen se, kun Matti tuli eka kerran syötteellä vaunulla viikonlopun viettoon ja niin iloisena käveli sieltä aakkospussi ja maitopurkki kädessä ja mä luulen, että ne eväät ei kovin pitkälle kantanut. Mutta silti se tykitteli kyllä kovemmin kuin yksikään meistä muista jo ihan pienenä. No Matti kiinnostui niistä syötekapin kisoista. Niitä oli useammat talven aikana ja siellä alkoi olemaan jo aika hurjia ne temput. Niin sehän jännitti jo minua sitten katsoa. Matti vaan tuumasi sitten, että ota äiti nitroja. Entä nitroja ollut, mutta tiesihän hän, että ne on jotenkin sellaisia, että jos kovin jännittää, niin niitä voisi ottaa. Sitä innostui niin täysin sitä lajista, että kaikki vapaa-aika mikä oli, niin tultiin tänne laskemaan. Sitten se palkinto oli niin valtava, kun aina onnistui jossain uudessa tempussa. Ja sitä halusi vaan niin kuin kehittää itseään lisää ja lisää. Alkoi sitten vähän miettimään, että voisiko tästä niin kuin tulla ihan ammattikin. Oikeastaan sitä sitten ei enää miettinytkään mitään muuta. Että se oli niin kuin se suurin unelma, että ei hitto, että minä haluan ammattilumilautailijaksi. Se oli kaikki oikeastaan, mihin niin kuin panosti täysin. Ensimmäiset kisat ulkomailla mahtoi olla, että mä olin 15-vuotias. Ja sitä lautapäkiä roudattiin ympäri maapalloa ja kyllä se sitten alkoi niinku olla ihan työtä. No Mattihan oli semmoinen siihen aikaan tosiaan yksi varmasti niinku kovimmista Suomi-laskijoista, junnuista siihen aikaan kun tavattiin. Ja tosi semmoinen niinku luova laskija voisi sanoa, lahjakas. Kehitti aika paljon niinku omia juttuja, mitä lumilaudalla pystyi tekemään. Ja Matti saattoi osaa joitain temppuja paremmin kuin itse. Ja Matti pystyi opettamaan mua, niinku, että miten joku temppu pitää tehdä. Ja samoin mä pystyin antaa Matille vinkkejä. Ja noin se on musta aika pitkälti niinku lumilautailussa aina mennyt just se, että niinku kaveriporukassa pusketaan sitä omaa laskemista eteenpäin. Ei sitä tiennytkään niinku muuta elämää tai tulevaisuutta. Että ei ollut miettinytkään mitään B-vaihtoehtoa, että se oli ainut se lumilautailu. Se oli jotenkin hieno seurata siinä yhdessä vaiheessa, kun huomasi, että hetkinen, että on minun kaveri, joka on niinku ihan maailman huippuja lumilautailussa ja teki kyllä semmoisia juttuja aikanaan, mitä ei juuri kukaan tehnyt. Sitten se oli Sveitsissä 2011 Davosissa, kun oli iso hyppyri ja jäinen alkukausi. Ei ollut vielä paljon päässyt laskemaan. Ja sitten otti vähän liikaa vauhtia ja pikkusen upposi se kantti siinä hyndän nokalla siihen. Sitten se jysähti sinne jäälle poikittain ja sitten katkesi se akillesjänne poikki ja lonkka otti hiti ja molemmat olkapäät lähti sijoiltaan ja pikkurilli murtui ja
syvä tajuttomuus, että sitä oli varttitunni ihan täysin pois pelistä. Huomasi kyllä selvästi sen, että Matissakin tapahtui muutos. Että kun se tulevaisuus jollain tavalla romahti ja huomasi, että nyt ei ehkä ole ihan se sama kaveri, kuka siellä iloisena aakkospussin kanssa käveli vaunulle. Siinä oli jotain tullut semmoinen tietynlainen synkkyys, mitä ei ollut ennen nähnyt Matissa. Niin sen loukkaantumisen jälkeen niin minä sitten asustelin siinä asuntovaunussa ja kova hinko oli takaisin lumelle ja alkoin kuntouttamaan itseä. Sitten kun just oli semmoinen hyvä flow päällä ja alkoi luottamaan siihen omaan kroppaan, niin sitten se jalka meni uudestaan. Ai vittu, ai vittu, ai vittu. Siinä tuli sitten semmoinen romahus, romahti täysin, että tuntui, että millä ei ole enää merkitystä. Ja sitä häpeisi itse, sitä häpeisi niin kuin sitä loukkaantumista ja sitä sitten monta kuukautta taas meni sängyn pohjalla ja sitten sponsorit jätti siihen samaan syssyyn ja halusi unohtaa oikeastaan koko lumilautailun. Kyllähän se varmasti kova isku oli Matille, mutta Matti ei oikein sitä niin kuin näyttänyt. Ja kyllä me se isän kanssa paistottiin, että se oli kova pala se loukkaantuminen ja sitten piti ihan niin kuin suunnata ajatukset muualle. Ehkä irtiotto kaikesta auttaa minua parantumaan ja löytämään elämänhaluni takaisin. Olen myös ajatellut opetella surffaamaan. Sitä jalkani kyllä kestää tehdä. Jospa löytäisin taas ilon elämään surffauksen kautta. Ystäväni Anssi ja Iisakki ovat kokeneita surffaajia ja koitan ottaa heiltä oppia. Välillä olo on ollut jopa hieman parempi. Ympärillä on paljon uusia juttuja ja ne lievittävät oloni. Mutta sitten taas ahdistavat ajatukset hyökyvät päälleni, enkä saa otetta oikein mistään. Second beer for today. Today is maybe a little bit hangover, but with this good cerveza esta es no problema, pero necesito mucho cerveza to keep going for koko päivä.
Olen säälittävä paska. Olen paratiisissa, mutta halveksin vain itseni, enkä saa mistään täyttymystä. Huomenna jatkan matkaa yksinäni. En vielä tiedä minne, mutta olen varma, että minun täytyy. Onko se Sarvi-Jaska? Sarvi-Jaska perkele tullut Meikäläisen kämpille. En päässyt sinne biitsille minne ajattelin, mutta tässä matkalta löytyi tämmönen pikku hiekkaranta, niin että ollaan sitten tässä. En tunne enää yhteyttä itseeni, enkä tähän ympäristöön. Kuin en kuuluisi tähän maailmaan lainkaan. Kuka minä edes olen ilman lumilautailua? En tiedä, mutta jokin minussa on kertakaikkisen vialla. Mihin helvettiin olen oikein menossa? Onko missä polku? Ei ole polkua enää. Perkele vähän häjässä viidakon keskellä. En oikeastaan tällä hetkellä tiedä yhtään missä ja alkaa pikkusen niinku hämärä puskemaan ja 2 tuntia sitten oli vielä niinku polulla. On pusikka. Ilman lumilautailua olen hukassa. Minun on palattava takaisin lumelle, sillä se on ainoa asia, joka pitää minut järjissäni ja tekee minut onnelliseksi. Aika pian kun sieltä viidakosta sitten löysin pois, niin mä sitten soittelin pojille, että mikä meininki, että lähdetäänkö käymään lumilautailemassa. Anssi oli sitten lähtenyt polkemaan Kolumbia läpi polkupyörällä, mutta Iisakki sitten innostui, että lähdetään. Ja siitä me lähdettiin sitten Peruun ja semmoinen kuin Vallunaraju vuori oli siellä, kohosi 5675 metriä. Katsottiin, että sen pystyy laskemaan myös lautalla alas. Tuntuu, että silloin oltiin aika lailla samassa paikassa elämässä, että molemmat oli vähän hukassa ja etti sitä omaa polkua. No en tiedä, oliko se kuinka hyvä juttu, mutta molemmilla oli yhtä lailla holtiton meininki, niin se homma sitten toimi. No me matkustettiin sinne Huoratsiin, se oli siellä 3000 metrissä ja alettiin sitten metsästää lumilautoja, että mistä me saadaan lumilauvat itselle. Kierrettiin ne kaikki kylän matkatoimistot läpi ja ne aina neuvoi seuraavaan paikkaan. Ja siinä varmaan pari päivää meni, että sitten löydettiin sillä kaupungista, niin siellä oli 2 lumilautaa ja ne oli ainoat lumilauvat, mitä siellä oli. Ja justiinsa sattui olemaan 2 lumilautakengät ja ne oli meille sitten suunnilleen sopivan kokoisia. Että ne pistettiin jalkaan ja otettiin lauvat kainaloon sitten ja sitten siitä me lähdettiin kiipeämään pikkuhiljaa sinne Vallunaraju huippua kohti. En tiedä, kuinka moni sinne on lumilautojen kanssa kiivennyt, mutta ei se ihan helppo ollut. Joo, anna vaan sauvat. Kai sitä oli sen kokemuksen perässä ihan vaan, että ensimmäistä kertaa tolleen isojen vuorien ympäröimänä ja et eipä sitä hirveästi ajatellut sen enempää. Tultiin iltapäivästä sitten siihen basecampille, se oli suunnilleen 5000 metrissä. Nukuttiin sitten muutama tunti ja sitten lähdettiin kiipeämään huippua kohti. Ei kaakana. No varmasti
luottoa niihin omiin skillseihin oli oikeasti aika paljon enemmän kuin varsinaisesti taitoa. Aika hurjaa homma, että kieli keskellä suudestettiin olla ja piti keskittyä siihen itse tekemiseen, että ei siinä passannut ajatuksiin lipsahtaa. Kuitenkin se palo oli kova päästä sinne vähän laskeen ja kattelee maisemia sieltä liki 6 tonnista. Että mentiin vähän niin kuin siinä meidän rajoilla, että riittääkö meidän tiedot ja taidot semmoiseen kiipeämiseen. Sitä hyvin vähän ajattelin niitä riskejä, kun sinne meni, mutta kun jälkeenpäin miettinyt, niin olihan se aika holtitonta meininkiä. Hengissä säilyttiin kuitenkin sitten lopussa ja ehkä siitä jotakin oppikin. Ja siitä sitten, kun oli käynyt siellä Vallunarajun huipulla ja päässyt taas lumilautailemaan, niin syntyi se kipinä siihen lautailuun, että ei hitto, että kyllä minä haluan vielä kuntouttaa itteni sillä, että pystyn tekemään sitä ammatikseni ja pystyn elättämään itteni lumilautailemalla. Siihen aikaan alkoi sitten kirjoittamaan ensimmäisiä käsikirjoituksia ja hahmottelemaan, että miten se elokuva voisi lähteä muotoutumaan. Ajattelin, että jos siitä leffasta tulisi sitten tarpeeksi hyvä, niin sitten saisi sen maineen takaisin hyvänä lautailijana. Ja sitten pystyisi saamaan myös niitä sponsoreita ja sitä kautta se mun tulevaisuus olisi sitten taas pelastettu. Tein duunia paljon, että sain vähän massia ja veivasin ne vaunun jalakset ylös ja ajelin sitten Pohjois-Norjaan. Ajattelin, että siellä ollaan sitten lopputalvia. Sitten samalla kun kiipeä niitä vuoria, niin samalla se jalkakin vahvistuu siinä. Ja niistä taas sitten mentiin. Moro! Jätkäkin täällä. Joo, takapihalla. Takapihalla hengailen. On arska. Sitten vanha laskukaveri Aleksi tuli sinne mestolle kanssa. Sen kanssa pöllyyteltiin sitten puuteria ja Aleksi myös oli siinä kuvaamassa, että jos sitä sponsormipätkää vielä pystyisi tekemään. Me asuttiin sitten siinä niinku semmoisella parkkipaikalla Laakson pohjalla, missä oli oikeastaan vain yksi talo siinä tien toisella puolella. Ja viikonpäivät, kun oltiin sitten oltu siinä, niin se talon isäntä tuli sitten käymään siinä meidän vaunussa kylässä ja toi meille tuoretta leipää ja me annettiin sitten limpparia vaihossa takaisin. Seuraavana päivänä me lähdettiin sitten Aleksin kanssa käymään siellä se ukon luona kylässä ja se esitteli meille sitten lampaat, sillä oli 100 lammasta siellä navetassa ja ihan niin kuin luonnostaan tapahtui, että me oltiin yhtäkkiä siellä hommissa ja kohta se ukko sitten sanoi, että muuttakaa hänen pihaan asumaan, että hän antaa teille sähköä siihen vaunuun ja voidaan yhdessä tehdä ruokaa. No se oli sitten semmoinen tarjous, mistä ei voinut oikeastaan kieltäytyä. Nej, ikke talo. Come on! Vad är din dröm? Ingen dröm. Ja, Lars. Ja. Ja.
Kalja! Torsteinhan oli semmonen oikein elämäiloinen ukko. Että se silmin nähen nautti kaikesta mitä se teki. Siis tää vähän niinku ihaili sitten sitä miestä, että ei hitsi, että tommonen sitä haluaisi itsekin olla. Että sitä pystyy näköjään nauttimaan niin pienistä asioista. Ikke talu, ikke. Ikke Big Boss. Big Boss. Se oli kyllä mahtava fiilis olla taas siellä vuorilla ja kaiken sen lumeen ja kauneuden keskellä. Sitten siitä hyppimisestä niin ei oikein tullut mitään, että koitti aina muutaman kerran hyppiä siellä, niin ei oikein onnistunut ja sitten vaikka onnistukin, niin se jalka oli seuraavana päivänä sen verran kipiä, että ei oikein onnistunut hyppiä sitten enää ollenkaan. Mutta sitten samalla sitä alkoi miettimään, että jos sitä ei pysty hyppimään ja kilpailemaan, niin pystyykö sitä se saamaan niitä sponsoreita ollenkaan takaisin. Ja huoli taas nousi sitten pintaan siinä, että jos sitä ei pystykään elättämään itseään lumilautailemalla, niin onko tämä kaikki sitten taas turhaa? Ja mitä sitä sitten tekee? En har du isbilen. Vi tar kort. Det går bra. Ja. Ja, men ta bara. Vi tar. Vad du ska ha? Choklad eller jordbär? Chokolade. Det är choklad. Tack så mycket. Thank you. Sitten minä yksi päivä päätin kokeilla semmoista niinku lumisurfia. Se on niinku lumilauta, missä ei ole siteitä eikä kantteja. Et sillä vaan surffaillaan sillä lumen päällä. Ja se tuntui heti semmoiselta omalta jutulta. Mä aloin miettimään, että ehkä siinä voisi olla sitten se juttu itselle, että jos sitä kautta pystyisi saamaan ne sponsorit takaisin. Tuntuu, että siinä pystyy kehittyä hyväksi ja ehkä mä voisin vielä niinku olla siinä vaikka kaikista paras. Tää oli kuitenkin niin kiinni siinä lumilauta-identiteetissä ja siinä, että halusi olla muita parempi. Sitten sillä paremmuuden tunteella niin haki sitä hyväksyntää ympäristöstä. Ja sitä haki silloin sitten ulkopuolelta, kun ei osannut itse hyväksyä itseä. asteeseen, yön alin muutamasta pakkasasteesta noin +5 asteeseen. Pohjois-Suomessa kohtalaista etelän puolesta tuulta, selkeää tai puolipilvistä. No sitten siihen sammoihin aikoihin niin Iisakki soitteli mulle, että miten lähettäisikö Japaniin keväällä. Että voitaisiin siellä laskea puuteria ja samalla voitaisiin vähän kuvailla siinä. Velipoika Heikki sitten lähti kans mukaan ja vuokrattiin Tokiosta semmonen pikku pakettiauto, missä me sitten asuttiin seuraavat 3 viikkoa ja kierrättiin ympäri Japania parhaan lumen perässä. Näkyykö? Hyvin. Oi vitsi, tämä on kyllä siistiä. Rehellinen. No, tää on niinku tän koti oikeesti. Olen kudasai, simase. Genki de ne.
oli oikeastaan reissun viimeinen vuori, Pandai Sani, mitä me lähdettiin sitten Iisakin kanssa kiipeämään. Heikillä oli sinä päivänä polvikipiä. Ja siinä huipun tuntumassa, niin sieltä vuoren toiselta puolelta tuli vastaan sitten semmoinen japanilainen mies lumilauta selässä. Ja se oli Kentaro nimeltään. Ja sitten loppumatka sinne huipulle käveltiin yhdessä ja tutustuttiin toisiin siinä. Ja Kentaro selitti sitten, että se on enemmän surffaaja kuin lumilautailija. Että se oli aika vasta aloittanut itse asiassa lumilautailemaan vuoria. Ja se sanoi sitten myös, että kun se pelottaa vähän häntä, niin sitä pystyy yhtymään silti paljon paremmin siihen ympäristöön, kun kohtaa sen pelon. Yeah! Yuki! Bye! Oho! I see a happy face. Laskettiin lopulta kaikki se sama linja alas. Ja sen laskun jälkeen sitten Kentaro kutsui meidät kotinsa Iwakiin ja sanoi, että sinne olisi tulossa kevään isoimpia aaltoja surfattavaksi. Ja sitten seuraavana päivänä, kun se lumi oli mennyt nuoskaksi, niin päätettiin, että mennään sinne Japanin itärannikolle. Oikeastaan aika pian sinne selvisi, että se oli hyvin lähellä sitä Fukushiman ydinvoimalaa, mikä edelleen vuoti sitten siellä. Ja sitten meille alkoi selviämään myös, että minkälainen se tilanne tänä päivänä siellä on. Actually, I studied surfing over there first time. And we're gonna go there, have some hopefully nice wave. 僕の名前は小堀健太郎。出身地は福島県のいわき市で2011年の東日本大震災で津波の被害に遭った場所だ。 Miltä näyttää? Vielä ihan turvalliselta. Hyvä, hyvä. Still safe. その被害に遭った場所を目の当たりにした時は地獄を見たかのようだった。ちなみに僕は震災後しばらくの間悲しみを抱えたままだった。僕にとって悲しみや心配から解放される手段がサーフィンだった。それに純粋に地元でサーフィンがしたかった。楽しくて心地のいいところに身を置きたかったんだと思う。Somebody really, I don't want to go. I don't feel comfortable. Ah, I see. Maybe go back. また時間が経つにつれてその悲しみや心配は消えていき、自然とここで起こった災害を受け入れている自分がいた。だから僕はそこでサーフィンをしている。それは悲しみよりも楽しさを味わうことができる。これが僕の正直な気持ちだ。Thank you, thank you. It was really a pleasure. Yeah, see you guys again, man. Heikki ja Iisakki lähti sitten Suomeen, lensi siitä ja me saatiin Kentaron kanssa sitten kuningasidea, että lähdetään Pohjois-Japaniin etsiä vielä viimeisiä puuterilumia ja mahdollisesti surfattavia aaltoja. Että tuntui semmoiselta hitommoiselta sattumalta se, että oli vasta tavannut sen Kentaron sillä vuoren huipulla ja Kentaro oli vasta niin kuin ensimmäisen lumisurfin vuollut itselle ja se ei ollut vielä päässyt edes kokeilemaan sitä. Minä, että no perkulle nyt lähdetään sitten kokeilemaan ja tehdään samalla vähän elokuvaa. 福島って甘いよ。はい。うん
I don't know how to check the map also, but really good map. Kentaro katsoi sitten sitä karttaa siinä autossa ja katsoi, että no tuolta mennään motaria pitkin, mikä menee aika läheltä sitä vuotavaa ydinvoimalaa. Arvottiin vielä sitä sitten, että halutaanko me mennä sitä reittiä. Nice light. Yeah. Beautiful. Check out the number. 0.1. Yeah. It's getting closer. Yeah, getting close again. You think we keep going? I don't know. How do you feel? I don't know. Just keep going, man, because we're gonna pass through here. 1.4. Yeah, 1.4. Makes me a little bit scared. Scared? It doesn't matter. We are onto, and also this is reality, man. Myös ahisti se, että tiesi, että siellä ilmassa on semmoista säteilyä, mitä ei näe eikä oikeastaan edes tunne. Että se tiesi vaan sen, että se on myrkyllistä keholle ja itselle. I am nervous, man. Really nervous. I'm really sweating. Ja sitten kun ei ollut varma, että miten vaarallisia ne on loppupeleissä, että ne lukemat oli 100 kertaa suosituksen. I want to get out of here. I don't feel comfortable. No, neither. I feel scared. Yeah, me too. I feel scared. Yeah. I feel scared, honestly. Yeah, me too. I'm gonna keep going though. Yeah. I feel really scared. No chance. 3.1 is insane. I really feel scared. Yeah. Yesterday, the Fukushima nuclear power plant area was really intense, but here really pure and nice. Intense line, man. Intense line, sickest line. Oh, Amorista löydettiin semmoinen kuin Iwakivuori, mikä katsottiin kartasta vaan sattumalta löytyi. Ja se oli kaksoistulivuori ja siellä ylhäällä olisi sitten mahdollisesti siis semmoinen maja, missä voisi olla yötä. No sitten sillä Iwakin juurella oli semmoinen vuoritemppeli, missä Kentaro halusi käydä sitten ennen kuin kiivetään sinne ylös, niin pyytämässä vuoren hengiltä lupaa siihen vuorelle kiipeämiseen. Et se on vaan semmoinen sintolainen tapa niin osoittaa kunnioitusta sitä vuorta kohtaan. 木とか海とか川とか水とか個々に神様がいるって考えが昔からその神道の考えだって、で俺もそれ信じてて、やっぱその山に入る時にやっぱ山の神様を祀ってる神社があるから、やっぱ挨拶程度に、まあ、人の家入るじゃないけど、ここ山ちょっと僕お邪魔させていただきますっていう感じで挨拶に行くっていうのを。The first try! Made it! Amazing feeling! I don't wanna go that fast! Meillä ei ollut niissä lumisurfeissa sitteitä, niin sitten ne ei päästänyt meitä hissiin. Lähdettiin kävelemään, että no kävellään sitten ylös sinne huipulle asti. Siinä oli vaan semmonen, että se kello alkoi olla sitten sen verran paljon, että alkoi tulla kiire, että ehti sinne ylös. I just had onigiri. That made me really happy actually. Oh yeah, we need some energy. Yeah, salmon onigiri were tasty yummy. Yeah. Iwaki-san might test our stamina, so we need some energy here. Yeah. Pimeeni yllättävän nopeasti ja kaivettiin ottalamput esille. Mutta samaan aikaan kun se pimeeni, niin se alkoi yhtäkkiä tuuli yltymään. もうなんか自分の心を落ち着かせるのでやっとだし、もう寒いし、なんか体も疲れてたし、でもまあその GPS とマッティを頼りに一歩一歩行くしかないって思っていったら、
cold. Do this. Bye. But the sun is testing our stamina. Oltiin siellä niinku melkein huipun tuntumassa, mutta ei oikein alaskaan päin pystynyt lähtemään siinä myrskyssä ja oli pakko jatkaa eteenpäin. Joutui miettimään, että joutuiko tässä kaivamaan semmoisen hätämajoituksen itselle. What a journey! What a journey! Yeah! This is kind of fine, but this is perfect for sleeping. Yeah. Yeah. Yeah, made it. Yeah. It's gonna be hard tonight. I think so too. Ohio gozaimasu. Good morning. Morning. Pretty cold night, Yeah, pretty cold now. but not too bad. We survived. Yeah. Yeah. So it's alright. Happy to be alive. Happy to be alive. 100% man. Yeah. Herättiin tätä lumisesta majasta, niin oltiin katsottu se linja, mistä pääsis hyvin alas ja Kentarokin pystyisi ensimmäisen lumisurfimäen sitten ottamaan siitä. Ja oikeastaan kaikkialla muualla oli harmaata, mutta justiinsa siihen linjaan alkoi sitten aurinko porottamaan ja se tuntui kyllä ihan taivaan lahjalta sitten. Made it. Thank you. Thank you. Really, seriously. Thank you. So tired. You know, I think this is really long time journey. Until die, I think. Me lähdettiin sitten rauhoittumaan ja kiertämään sitä temppelialuetta. Sillä tuli sitten sillä alueella vastaan semmonen zen-buddhalainen munkki. Kentaro selitti, että mitä oli tapahtunut niin kuin edellisenä päivinä, kuinka me oltiin tavattu pari päivää aikaisemmin vuoren huipulla. Ja munkki kuunteli tarkasti ja sitten alkoi iloisesti kertomaan, että kuinka me ollaan samanlaisia kuin hän, että me etsitään vapautta vuorilla ja merellä, kun se munkki etsii sitten sillä temppelissä istuen sitä vapautta. Ja se myös lisäsi siihen, että se todellinen vapaus on myös sitä vapautta itsestä. Sitten jatkettiin sinne Japanin ihan pohjoisimpaan kärkeen, Shimokitan niemimaahan. Ja siellä oli sitten Kentarolle isoja aaltoja vielä surfattavaksi. Siinä matkalla meillä oli pikkuhiljaa alkanut kehkeytymään sitten semmoinen unelma, että me voitaisiin lopettaa tämä reissu sitten Fuji-huipulle. Fuji-san! Let's go! Let's go Fuji! Fuji, Fuji! Sitten sitä ajattelin, että ehkä se elokuva niinku vaatii semmoisen Fuji-huipu, että se olisi se lopetus siihen elokuvaan. Se tuli niinku semmoinen kirkkana semmoinen mielikuva, että no, se on nyt pakko mennä sinne Fuji-huipulle. Se on niinku se lopetus sitten. The end. Fuji-san! First time we see. Oh my god. Oh my god.
Oh. Amazing. 登る前に昔の宗権者がやった通りに富士浅間神社に富士山の神様に挨拶に行き、自分たちの無事、また自分たちの学びをそこにお願いした。まあナーバスな気持ちも正直僕らやったことない山だし、山が山ででかいし、だからまあナーバスな気持ちは正直あったんですけど、やっぱなんか、僕とマッティがやるってなっても勢いにあふれちゃったなと思うんですけど。Sitten kun se alkoi pikkuhiljaa aamu sarastamaan ja ensimmäisiä niin semmoisia päivänsäteitä kuultamaan, semmoista kultaista valoa sinne usvaseen mettään, niin tuntui ihan, että sitä oli edelleen siinä unessa. Super windy, but doable maybe. Pantiin kramponit jalkaan ja otettiin hakku kätteen ja lähdettiin sitten pikkuhiljaa hakkaamaan sitä reittiä sinne ylöspäin. Ja siinä mitä ylemmäs mentiin, niin se pikkuhiljaa tuulikin alkoi yltymään siinä. Ja oli vähän semmoisia merkkejä ilmassa, että saattaa niinku ihan myrskyäkin tulla. その時ぐらいから僕は多分疑い始めてたんだと思うんですよ。ただ頂上に行こうって行きたいってやっぱ山登ってて晴れてて目の前に美しい頂上があったら行きたいっていう気持ちになってたんだと思いますよね、その時の僕は。だからその部分がちょっと甘かったかなって今僕は素直にそれは思いますね。Sitten sieltä huipulta päin tuli vastaan 3 Japanin ammattivuorihiipeilijää ja ne sanoi sitten meille, että sieltä ylhäältä päin on tulossa kova myrsky, että lähtekää nyt alaspäin, että jos ette halua kuolla tänne. Se oli semmoinen pysäytyksen paikka itselle. Että sitä oli niinku yliarvioinut omat tiedot ja taidot. Joutui kysymään, että eikö sitä ollut vieläkään oppinut vuorilta mitään. Että minkä takia sitä oli valmis laittamaan niinku hengen likkoon. They're coming! 運が良かったのだろうか。どこか僕は生かされた気がしていた。Lentelin Suomeen ja sitten Helsingin kadulla tapasin Lauran ja liftasin sen pyörän tarakelle siinä. Ja taisi olla joku sunnuntai-ilta, niin ajelin siinä pyörällä, niin Matti sitten liftasi kyytiin, että pääsisikö tarakalle. Ja Laura pysähtyi ja sitten otti vielä kyytiin. Ja heti sitä katsoi, että siinä on aika menevä tyttö, että tuossa on jotakin aitoa ja tuon kanssa haluaisi viettää enemmänkin aikaa. Se oli aika lailla suoraan muutto sinne asuntovaunuelämään Matin kanssa. Että se oli mukava yksinkertaista se elämä siellä vaunussa, että ei tarvinnut niinku turhia ja se oli helppoa, kun ei itselläkään silloin ollut mitään muuta kuin rinkka, mitä kantaa elämässä matkassa, niin se mahtui justiin hyvin sinne vaunun kaappiin. Se alkoi pikkuhiljaa löytymään sitten takaisin se lapsuuden ilo ja hauskuus siitä lumilautailusta ja se fiilis, minkä takia sitä niin oli alkanut tekemään. Se sitten vaikutti tähän koko omaan elämään niin valtavasti, että
että pystyi nauttimaan sitten taas tästä elämästä paljon enemmän. Se lautailu on Matille sellainen, että kun se sitä tekee, niin se on ihan toinen ihminen, kun se on päässyt. Ja silloin se on sellainen rakastettavin ihminen. プランっていうか、なんかマッティがその時に日本の旅した時に僕に一緒に映画作ろう、まあ映画とかまでそこまで行ってなかったかもしれないけど、一緒に動画を。Whoa! Finland! Oikeastaan aika suoraan mentiin sitten takaisin Torsteinin tyköön, että takaisin navettaan. まあ初め会った時なんか面白いおじさんだなと思ったけど、やっぱすげえ優しい人間で、なんか、まあ、日本人の俺のこともちゃんとケアしてくれたし、なんかいい人だなと思ってすぐ心は打ち解けたんですよね。Ikke lugnt! Impossible! Now the fun begins. Se on välillä vähän rankkaa tää pitemmän päälle reissaaminen. On nälkää, väsymystä, kylmää, iljetystä, kamat paskasia, kaikki sekaisin. Pakkaamista sataa, tuulee. Ja sitten taas aurinko paistaa ja lasketaan 10 minuuttia, surffataan 3 sekuntia. Ja siitä on revittävä sitten se ilo, minkä takia tätä jaksaa tehdä. Mutta onhan täällä nyt nättiä. Getting ready to sleep. Yeah, ready to go my room. Just there. You're gonna sleep there? Beachfront. Oh yeah. One of the best spot in the town. Vaikka sitä nautti mitä teki, niin se oli semmoista hyvin myös raastavaa, että se alkoi väsyttämään sitten se reissu siinä pitemmän päälle. Ja sitten meillä alkoi Kentaron kanssa myös olla vähän eri puraa toisten kanssa, että toinen halusi merelle ja toinen halusi vuorille ja ei sitten löydetty sitä yhteistä säveltä enää siinä. Ja alettiin sitten niin kuin inttelemään ihan turhista asioista. Ja I'm gonna open my heart. If it's wrong, let me know, please. Because I'm person like this. Yeah, I know. Yeah, and then And I'm person like this. yeah, And we have to cooperate. yeah. That's what we have been working on. Yeah. But still happens many times we miscommunicate, we misunderstood each other. Yeah. We make mistakes. You make mistakes, I make mistakes. Yeah. Let's hurry up. This is the most sketchy spot. I'm not sure we should make video together on the fly now because a little bit not 100% sure for my inside my heart. Because of this incident. No, just feeling each other because I want have like feeling with you. I want 100% have smile with you. In that case, I can go there, but I feel something lonely with you. Sorry. Sydän there. I don't want to blame you or anything, but last week I have felt you have had this some stress every day. Yeah. Quite intensely sometimes. Sorry about it. It doesn't matter, it's okay. I'm fine with it. But I need to personally, I don't want to jump in that much. Sorry man. Päätettiin sitten lähteä omille reiteille, että Kentaro lähti surffaamaan ja minä lähdin sitten vuorille. とりあえず今地図で調べてるとこで、まあ先行き何が起こるかわかんないけど、いいも悪いもちょっと受け入れて。
loukkaantuminen ja masentuminen, niin eihän se ollut kivaa. Mutta sitten näin jälkikäteen ajateltuna, niin se oli oikeastaan parasta, mitä pystyi tapahtumaan. Mulla kesti kauan siihen, että oppi hyväksymään niitä omia keskeeräisyyksiä ja virheitä ja heikkouksia. Sitten kun pystyi olemaan itselle myötätuntoisempi ja armollisempi, niin pystyi sitten myös olemaan muille armollisempi ja sitä kautta sitten pystyi sitä yhteyttä luomaan niihin muihin ihmisiin, mitä tässä matkalla on tavannut ja siihen ympäristöön myös. Siinä tuli sitten se vaihe vastaan, että ajattelin, että en minä enää ammattilaiseksi pallaa. Minä voin niin kuin laskea ihan omasta intohimosta. Samalla myös siitä syystä, että mä pystyn samalla parantamaan itseä. Jalka paranee, kun mennään vuorilla liikun ja sitten samalla myös se masennus helpottaa aina, kun pääsee sinne vuorille. More important, I think, the whole journey. Yeah, whole journey, it's good. We come together. Yeah. Not too easy. No. But when you have a challenge, then you grow. Yeah. Without challenges, we don't grow shit. No, of course, yeah. Let's go to have a Yeah. It's all in that. Good. It's all in that. I love you. Hej, inte stackar. Nej. Nej, det är stack. Hej, du. Hej. Det är stack. Wow. Ja. 他にやっぱ夢とかなんかやりたいことを持ってる人がやっぱ思い切りやってみたら自分もできるかなって思うと思うし、なんかそういうまあ僕がそれ自分自身でやりたいことだからそれをしてるんだけど、でもそれしたら人にもなんかいい影響を与えるかなって思います。Ymmärsin myös itsekin, että kuinka tärkeitä se tekeminen on, missä pääsee siihen flow-tilaan ja missä saa sen vapauden tunteen. Et sille ei voi laittaa hintalappua ja sen eteen on valmis ottaa myös riskejä, koska silloin pääsee kiinni siihen omaa ytimeen ja se on todella kaunista. Meidän esi-isät ja esi-äidit, niin ne on joutunut taistelemaan ja raatamaan tämän niin kuin vapauden eteen, mikä nyt on. Niin siitä on niin äärimmäisen kiitollinen, että sitä ei halua missään nimessä niin kuin heittää hukkaan. Yeah, it was a nice season. Yeah. Couple months. Dramatic. A lot of everything. All of everything. But good though. Good. Thank you. I just want to say that. This is a nice ending. Kyllä se on ollut semmoista omaa unelman elämistä tämä matka kuitenkin. Ja vaikka se on käyttänyt kaikki niin kuin rahat tämä matka ja elokuvan tekemiseen, eikä ole mitään takkeita, että sieltä tulee penniäkään takaisin, niin ei sillä ole mitään merkitystä. Jos ei että on pystynyt niin kuin nostamaan itteni sieltä masennuksesta ylös tämän projektin ja matkan avulla, niin se on jo tehnyt tästä joka penni arvoisen. Niin, kyllähän sitä äitinä niin pitää päästä irti ja
Lapset tekee ne omat valinnat ja menevät omalla tavallaan siinä elämässä eteenpäin. Että jotenkin sitä luottaa siihen, että elämä kantaa. Thank you, Kentaro. Yeah, it was really great trip. I'm glad I came here. You enjoyed. Yeah. Happy you came also. Yeah, I'm really happy to came here. ありがとう。ちょっとリッチなハートがあったらどっちでもいいしどっちも大事かな。Ja se, että tätä tekee puhtaasti rakkaudesta lajiin, niin se tuntuu hyvältä. Ocean. Rakkaus on niin iso asia, että ei sitä niin kuin jotenkin itse osaisi sanoilla sanoa, että se on niin kuin kaikki. Rakkaus on kaikki. Jag hoppas ju att de kommer tillbaka flera gånger. Och det har de ju gjort efterpå. Då är det flera gånger tillbaka. Ja. Du vet. Det var spännande. It was a long trip. Life is good. Life is good. Life is good. How do you say in Japanese? 人生最高。人生最高。最高。人生最高。人生最高。Yeah. Elämä on hyvä. Elämä hyvä. 人生最高。人生最高。Life is good. Life is good, yeah. Wow! Springtime! Big time! Big time! I just met Malte a week ago and we did a big adventure naturally happening.